Hyvää päivää ja tervetuloa maistelemaan kanssani seuraavaa olutta. Tällä kertaa otetaan maistoon vähän rokkia. Eli kyseessä on kuopiolaisen RPS Brewingin valmistama Radio Rock 100% rokkia. American Style Golden Ale. Eli Radio Rockin oma olut. Kyseessä on 4,5% Golden Ale, joten lopetetaan sössöttäminen ja ruvetaan maistelemaan. Olut on lasissa, joten pidemmittä puhetta. Hyvin semmonen niinku puhdaslinjainen, viljaisuutta, sitruksisuutta. Ei oikeastaan tässä tyylissä muuta kaipaakaan. On niinku omaan makuun ollaan aika hyvin siinä tyylin ytimessä. Sitä Amerikan meininkiä aika hyvin saatu sitruksen kautta. Sopivan viljainen tota kevyt runko. Hyvä juotavuus. Olut, mikä toimii käytännössä missä tilanteessa tahansa. Voit ruoan kanssa nauttia yhden saunassa 11. Eli lyhyesti sattuna laadukas bisse. Mitä enemmän maistelee, sitä enemmän se sitrus puree siellä. On tää niinku voimakkaammin humaloitu kuin normaalisti niin Golden Ale. Mut nätisti tulee semmonen sitrus mukavasti tuossa viljaisen ja vähän keksisen maltaan kaverina. Tää on hyvää. Ei tästä niinku muuks pääse. Eli tämmönen purkki kyseessä. Ja missä tätä saa? Eli Radio Rockin 100% rockia. 3-4 näyttäisi saavan muutamista ravintoloista. Ja sitten tää on tehty niinku K-kaupoille, eli K-supermarketit, Citymarketit ja muutamat K-kaupat. Niin sieltä pitäisi tämmöistä löytyä. Itse kävin tuosta lähi supermarketista ostamassa purkillisen. Mutta minä jatkan oluen maistelua täällä ja toivotan teille rattoisaa päivän jatkoa tai iltaa, riippuen tietysti mihin aikaan tätä katsotte. Katsotaan sitten ensi videolla jotain seuraavia juttuja, mutta näkemiin.